kerännyt ideota piilosta. Meillä meni aika kauan, että meidän piti tehdä paljon juttuja, mutta maistetaan nyt tätä. Onko se hyvää? On ihan sika hyvää. Sama maistaa. Joo. Ota kamera. Noniin, mennään. Noniin. Vitsi, tää on valot. No, näet sä mut paremmin. Joo. Hei, Jin. Tuo on ihan vitsi hyvää. No niin, saanko mä aika jäänyt? Joo, laskee. 20. Sulla on 2 yritystä. Sulla on 1, sä tiedät. Niin. Niin on, niin. Noniin, lähe. Nyt ko, ne, vi, ku, se, 8, 9, 10, ytö, kato, neto, viito, kuuto, seto, kasito, ysito, 20, Saaks tulla? Joo. Missä tää on? Ei. Wait, what? Bro, what? Moro. Saasit vaihtaa piiloa. Missä tää äijä on? Hän on. Okei, tänne se ei mahu. Hei, what the? Hei! Ei mä luulin sä löysit mua. Kun sä katsoit suoraan tänne päin. No niin, sulla on vielä 1 yritys, me piiloon. Luulin. Ko, ne, Oi vitsi mä myöhään. vi, ku, se, 8, 9, 10. Saaks tulla? Ei. Kato. Sano sitten. Joo. Saako? Ei. Voi vittalaa. Saaks tulla? Aha. Saa. Okei. What the? What? Okei, tonne. Sä oot jossain täällä. Ai! Pipeli munaskaisa. En oo blind. Vaikea. What? Missä mennä? Pipeli siitä asti. Ei. Ei helppo. Eli sulla on vielä 1. Eihän. Onhan. Ei. Joo. Okei. No niin, me piiloon. Jos läppä sun vava mukaan. Ko, ne, vi, ku, se, 8, 9, 10. Okei. Mistä äijä on? Okei. Mitä ihmettä? Saa vaihtaa piiloa.
Miten mahtuisi, jos noin kaikki ottais pois, ette vaan näe? Hah? Venaa. Nyt mäkin liukastun. Oota, mulla on vessahätä. Joo, mene vessaan. Siis mä Toi oli mun vessa-aika. Noniin, nyt sä oot jäänyt. Anna toi puhelin.